JPS-päävalmentaja Esko Tammilehto, minkälaiset odotukset tulevasta ottelusta? No, tittelistä kun lähdetään pelaamaan, niin ainahan on voitto mielessä, että ei se muuta ei kannata tavoitella. Mikä on joukkueen terveystilanne tällä hetkellä? Se on kohtuullisen hyvä, että aina pieniä kremppoja on ja vähän sairastapauksia, mutta onneksi meillä on suhteellisen laaja rosteri, että kyllä me iskukykyinen joukkue saadaan pelata. Minkälainen arvio sulla on tulevasta vastustasta ja onko jotain yksittäisiä pelaajia, joita siellä pitää huomioida? No, Botnia on osoittanut tällä kaudella, että se on tällä hetkellä ehkä selkeästi ykkönen meidän liigassa. Ja siellä on todella hyviä pelaajia, varsinkin hyökkäyssuuntaan ne on erittäin vahvoja. Ja se on yksi tärkeä tekijä myös siihen, että niillä on tehty vähän maaleja. Niillä on tasapainoinen joukkue ja ehkä siellä on kuitenkin sit hyökkäyssuuntaan Tuomas Määttä on kaveri, jota pitää katsoa vähän tarkemmalla silmällä. Mikä on Suomen Cupin merkitys JPS:lle? No, titteli on aina titteli ja nyt me pelataan kolmas kausi peräkkäin, että me päästään pelaamaan titteleistä, joten ei siinä mitään, se on tärkeää. Minun mielestä Suomen jääpallossa Suomen Cupin merkitystä voisi edelleen nostaa, sen profiilia pitäisi yrittää nostaa.